Joo, mä heitin Embryottista. En ottanut kyllä. Sitten Aller otti. Kaikki muuttaa. Joo, voisin ottaa se. Joo, mä tuottaa. Joo, tulossa. Kyllä joku imasterkin saa täydet, jos se on iso. Kestää aina niin. Mulla on itse asiassa kaksi isosille. Mä oon heittäneen joku ottaa slurpi. Mitäs tehdään Jugille? No itse asiassa mä otan kantoa sen. Joo. Oho. Roppasin. Snipu. Ja Reko yksi tässä. Chica, miten tää pysyy kasasta nyt alat? Yhtä seinätä siellä.
medkitti kynttärillä tässä. Joo. Thanks. Ja itse asiassa sininen taktikallikin olisi maistu. Maistu hienosti. Mä tuottaa slurpea. Hyppäs alas, mun vieres. Mitä vittua? Ammuin 3 kertaa sitä haulikon sinisoja. No ne kuoli siihen. Missä? Kuoli kai. Kuoliks se? Okei. Okay. Se tiput se silti. Minee. Ota minee tästä. Mulla minee. Mulla tsuk-tsukikin heitä sille. Vedäpä se mieluummin. Joo. Mä tuun sinne. Ei kun mä vedän toi, onks siellä iso silleen, tai enää surpe. Ei kun ota toi mieltä. Mä tuhlaan sen toi, 2 mini. Mä otan riftin. Siinä on. Oh, what the fuck? Mikä toi oli? Vittu, mä pelästyn just maalapaa. Ai tosta vuoren, tätä torni. Joo. Ai kun alueet, hei ne, ooo! Joo. Mulla on campfire. Joo. Mä haen tähän lootti. Günther, ei vittu. No sulla on slurppi siihen. Mulla on sit vielä yksi launchpad, jos tarvitset. Kenen toi lahja on? Kun siellä sisällä on tää vittu. No John Wick tulee tänne vittu. Okei. Okay.
Sieltä tulee tommonen piparikakkimies kanssa. Ei, vedetä riippi, tulkee tänne, tulkee tänne. Alhaalla. Nopea. Rifti, rifti. Matsku vittu. Mulla on tässä. Sä oot iistestä 50. Tulee alhaalta. Vitusti luutti alhaalta. Olis metkittejä oikein. Hauska. Sitten jos tonne saarelle on mennyt. On tonne saarelle osalle mennyt. Siellä on se vittu ikuinen rifi. Tuolla on toi kone vitu olisi paikasta, on ihan saada. Olis kuuntelija kiinni. Ei. Sieltä talosta. Ikku vastapäisestä ikkunasta. Nortti. Vitusti luttiin, saatana. Onks sun fight menossa? Tapoin koko tiimin tuolla. Mitä vittu jätkä? Sanonut mitään. Sieltä nyt. Yks jäljellä. Mitä helvetti? Se on siellä talossa. Mä teen kunnon ambus tiedäks, high ground. Ei, piti vaan, kun me tiimi veti vaan se. Mä en tiedä, se vaan meni hienosti. Ei mä sitten mä käyn yhtäkkiä vaan, joo. Ei näin käy tiimi. GG. Vittu mikä etkä. tää oli vitu hieno. Siis mitä vittu sen tapahtuu? Saisi kysyä.